Tässä on aika hieno liha odottamassa nyt grillausta. Tehdään marinoitua porsaan grillikylkeä ja sen kanssa hyvin klassinen tomaattisipulisalaatti. Ja aloitetaan siitä, että laitetaan tämä liha tänne grilliin. Ihan täydelle liekille sitä ei kannata laittaa, vaan pidetään aika miedolla lämmöllä. Ja noin 20 minuuttia per puoli. Ja se mikä tässä on tärkeää, että sisälämpötila pyritään saamaan yli 80 asteeseen, niin silloin se possuliha varmasti kypsää. Tää on sitä samaa lihaa oikeastaan, mitä te syötte rimpsuluissa ja muissa. Tätä kylkeä, siinä on aika paljon rasvaa, mutta se lihas mikä siinä on todella todella mehukasta, kun on vaan pitkään hauduttaa. Aika useimmat teen myöskin niin, että mä keitän etukäteen tämän kyljen ja sen jälkeen vasta grillaan ne pinnat. Molemmat tavat on erittäin hyviä. Tehdään sitä kastike tomaattisipulisalaatille. Hyvin tänne perinteinen, mutta tuonne sipuli vaatii vähän marinoituakseen niin hyvät perusmausteet. Laitetaan ensin öljyä, omenaviinietikkaa, pikkasen suolaa ja pippuria, oreganoa, voi käyttää kuivattua tai tuoretta, ihan oikeastaan miten päin vaan haluatte. Ja pieni makeus vielä hunajasta, noin. Ja tämän jälkeen vaan nopea sekoitus. Ja nyt tämä liha ei vielä irtoa tästä parilasta, niin antaa se aivan rauhassa olla. Ei kannata väkisin irrottaa sitä. Antaa hyvä väri tulla siihen pintaan ja sen jälkeen vasta käännetään. Nyt sitten salatin kokoaminen on seuraavana vuorossa. Ja laitetaan sinne pohjalle ensin jääsalaattia. Revitään reiluina paloina. Sitten tomaattia ja sipulia vähän niin kuin kerroksittain tähän salaatin päälle. Ja näihin väleihin aina voi vähän pirskutella sitten tätä kastiketta. Noin. Ja jälleen taas lisää tomaattia. Jos te käytätte pihvitomaattia tässä salaatissa, niin kannattaa muistaa se iso kanta ottaa pois. Se on aika kova. Sen jälkeen huomattavasti miellyttävämpi sitä tomaattisipulisalaattia syödä, kun ei ole niitä paksuja kovia osia siellä mukana. Noin. Pinnalle vähän vielä tosta sipulia ja loppukastike. Ja sitten vielä viimeistellään ja koristellaan näillä oliiveilla. Salaatti on valmis ja nyt kurkataan vähän mitä meidän lihalle kuuluu. Tällainen porsanlihahan on läpikypsää lihaa, niin tätä voitte ihan huolella ihan tälle pistää voimakkaasti, että saatte tukevasti leikattua. Naudanlihassa ei kannata taas sitä tehdä, koska sieltä tulee lihasnesteitä ulos. Tämmönen hyvä salaatti ja siihen sitten kylkiviipaletta viereen, niin aivan mahtava. Suomalainen grillaus alkaa lähestyä sitä huonoa puolta, pian tulee vähän vettä taivaalta, ruoka saatiin valmiiksi. Huomenna jatketaan sitten uusien herkkujen parissa ja tehdään teriyaki-lohta. Nähdään silloin. Moi moi!